Tänään Konin rajalla. Tämän koninkävijä kertoo odottavansa rannekkeen kiinnitystä päästäkseen tapahtuma-alueelle, mutta ranneke vastaava huomaa epäilyttävän seikan. Jarno, tuuks kattoo. Koninkävijä Rymättylästä on saapunut koniin tavatakseen ystäviään hassujen naamiaisasujen kerran. Moro ja tervetuloa Desukoniin. Kuitenkin läpikäydessään hänen ranneketaan virkailija huomaa jotain kummallista. Hetkinen! Joo, jokin tässä ei nyt tunnu oikealta. Jarno, tuuks kattoo? Mainos tauko. Oletko sinä valmis? Desumon on Desukonin hittituote ja ne ovat kaikkialla täällä Sibelius-talolla. Desumon, nyt sinäkin voit kokea Konin kotona. Kerää koko sarja! Mutta löydätkö spesiaali hologrammikortteja tai muita ultra rare special kortteja? Karaoke jon, konimasis, jalkakipu, koniflunssa. Nyt saatavilla myös Mega Hyper Guidebook, hinta 399,99. Vain hyvin varustetuilta Desukon pöydiltä. Desukon ei vastaa menetetyistä ihmissuhteista. Desukon, tuo Lahden helmi ja paikallisten ihmetyttäjä, on palvellut Japanin kulttuurin palvojia jo vuosikymmenen ajan korkealla laadulla. Mutta tämä mallikas ja innovatiivinen tapahtuma ei ole suinkaan taivaasta tippunut, vaan sen ovat meille mahdollistaneet meidän iki-ihanat ja ahkerat kuuttimme. Työtehtäviä on kattava määrä, kuten esimerkiksi siivouskuutti, joka vastaa siitä, että tilat pysyvät puhtoisina, raikkaina ja peilin kirkkaina. Talon tilat, käytännöt ja ratkaisut teille hoitaa viisaat infokuutti. Sinun komea vaatetuksesi on turvassa narikkakuuttiemme hellässä huomassa. Ja mitäpä tapahtuma olisi ilman tekniikkaa ja sitä taidokkaasti ajavia tekniikkakuuttejamme. Joten mitä vielä odota? Hae nyt kuutiksi ja liity meidän uskomattomaan perheeseemme. Odotamme sinulta maisterin tutkintoa, 24-tuntista omistautumista, suomen, ruotsin ja japanin täydellistä osaamista, valmiutta työskennellä koska tahansa. Työ on palkaton. Mainostauko. Tervetuloa takaisin Konin rajalle. Desukonissa sisäänpääsyn piti olla helppo homma, mutta rannekkeen kiinnittäjä huomaa äkillisen ongelman. Jarno, tuuks kattoo? Moikka, mites? Tässä rannekkeessa on jotain vikaa. Näytähän. Noi, nyt se on kiristetty. Ei sitten lähde yllättäen irti. Se olisikin kurjaa. Tilanne vaikuttaa olevan ohi, mutta JV havaitsee vaaratilanteen. Hei, deodorantit kielletty konissa!